Ja nyt olemme sitten tämän vuoden 2003 Ballmaster-turnauksen lopullisessa finaalissa, viimeisessä pudotuspeliottelussa, jonka aloittaa kokenut 52-vuotias helsinkiläinen Jouko Kuossari, ja vastaan hänelle asettuu lohjalainen Lasse Lintilä ja Kuossarin ensimmäinen ruutu. Mikäs sinne jäi pystyyn, Sami? Kyllä se oli tuo kymppikeila, mikä niin, kun aikaisemminkin on jo mainittu, niin monen monituista kertaa turnauksen aikana, niin on jäänyt keilaille pystyyn. Mutta tässä on nyt vastakkain kaksi herraa, joilla molemmilla on Ballmaster-voitto. Jouko Kuossari on voittanut tämän turnauksen aiemmin vuonna 1990, kun puolestaan 2 vuotta ennen häntä Lasse Lintilä 19-vuotiaana voitti Ballmaster-turnauksen. Jommasta kummasta tulee kaksinkertainen Ballmaster-voittaja tämän sarjan jälkeen. Kyllä, ja sekin on aika harvinaista, että näitä kaksinkertaisia voittajia, niin heitä on Simo Vähkorpela, joka on voittanut tämän 3 kertaa. Ja Mats Karlsson Ruotsista, joka on voittanut 2 kertaa. Et siinä on nämä niin sanotut kaksinkertaiset tai useampikertaiset voittajat. Ja Lasse Lintilä, joka nyt siis ensimmäisessä ruudussaan on ollut 5 kertaa aiemmin ennen tätä tämän vuodesta kilpailua mukana näissä pudotuspeleissä, joten tämä on Lintilän 6. kerta, kun hän on ratkomassa Ballmaster-voittoa. Mutta puolestaan Jouko Kuossari, voisi sanoa näin, että hän on tällainen ikitalilainen, 8. kerta, kun mies on mukana Ballmaster-pudotuspeleissä. Kyllä tämä talikeilahali vaan tuntuu sopivan aina vuosi vuodelta paremmin Jouko Kuossarille, että hän on, voisiko sanoa, niin sanotusti vakiokalusto aina Ballmaster-turnauksen finaalissa ja myöskin tässä pudotuspeleissä. Ja tässä tilanteessa lähdetään ensimmäisten ruutujen jälkeen ja seuraavaksi Lintilän kakkosruutu. Millä tavoin muuten heikun vertaan? Nyt tässä on kohtuullisen kokenut 52-vuotias Kuossari ja Lintilällä ikää 34 vuotta, niin miten nämä herrat eroaa pelaajilla toisista? No, Jouko Kuossari on tämmöinen vähän niin sanotusti perinteisen tyylin pelaaja, eli hän heittää tuota palloa huomattavasti suorempaan ja perustaa tämän pelin äärimmäiseen tarkkuuteen. Toki tietysti Lasse Lintiläkin on tarkka, mutta hänellä on taas enemmän tuossa pallossa tuota sivuttaiskierrettä ja hänen niin sanottu kaatoalueensa, taskualueensa on laajempi. Että hän saa kaatoja laajemmalta alueelta johtuen just tästä sivuttaiskierteestä. Ja näin Lintilän toinen ruutu. Ja kaato siihen. Pystyykö sen yksinkertaisesti kertomaan, kun näkee tuossa, kun käsi tekee tuollaisen ikään kuin kierren liikkeen tuossa heitossa, niin kuin nyt tässä kuvassa näkyy, niin millä tuo kierre tuohon palloon saadaan, kun se lähtee niin mieletön jenga tuolla päässä? No, ensinnäkin tietysti peukalo pitää irrota ensin pallosta ja sen jälkeen käytetään hieman rannetta hyväksi ja sitten sorminostoa ja myöskin, jotta saadaan erittäin viuhuva ja hyvä kierre, niin silloin pitää myöskin niin tämän ajoituksen rytmiikan olla kohdallaan. Ja näin Krankulla Boulare seuraa edustava Jouko Kuossari kakkosruutuun kaato ja sitten Kuossarin 3. ruutu. Molemmat vähän tunnusteli tuossa ensimmäisessä ruudussa ja nyt sitten kaadot molemmilla miehillä kakkosen. Joo, ja katsotaan nyt, että tekeekö Kuossari nyt tähän mitään muutosta, koska hänellä tuohon ensimmäiseen ruutuun jäi kymppikela pystyyn. Vähän oli semmoinen raaka se ensimmäinen heitto hänellä, että jos hän saa sen vähän pehmeämmin tuonne radalle, niin silloin myöskin tuo kymppikela varmasti lähtee. Ei horjahda kuitenkaan pois. Menikö tämä nyt vähän niin kuin ylipuolelle? Joo, tässä oli selvästi niin Joukolla tuossa heilurilinjassa oli pieni vika ja tästä syystä tuo pallo lähti tuonne ykkös-kakkostaskuun, mistä vasenkätiset keilaajat yrittää saada kaatonsa, mutta kutoskeilaaja pystyy, mutta niin kuin kysyit tuossa, että Kuossarikin ottaa tämmöisen erivärisen pallon, joka on kovempi materiaalilta ja varmasti tuo kutoskeilan paikka onnistuu. Eli vaan pysyvät tämä pitääkseen pallon sitten mahdollisimman suorana tuossa, että ei pure tuohrata. Kyllä, kyllä. Ja siitä tulee paikka.
Onko niin, että nämä niin sanotusti kokeneemmat keilaajat, iäkkäämmät keilaajat, niin ovat tämmöisiä perinteisen tavan ikään kuin suoraan heittäjä, ja sitten nämä nuoremmat yltiöpäät hakee mieletöntä kierrettä tuohon suoritukseen? No periaatteessa näin voidaan sanoa, mutta kyllä se nämä niin sanotut nuoremmatkin keilaajat, niin iän karttuessa, niin myöskin tuo lyönti vähän suoristuu, koska se on aina suoremmalla heitolla helpompi saada toistoja. Mutta sinne jää nyt sitten Lintilälle yksi keila pystyyn. Kuinka iso merkitys on muuten, Sami, voimalla tässä lajissa? No voimaa oikeastaan tarvita kuin siihen, että työnnetään tuo pallo liikkeelle ja saatetaan pallo tuonne heiluriin. Kun pallo tulee heilahduksesta, vapaasta heilahduksesta alas, niin siinä kohtaa saadaan vähän käyttää voimaa. Että kyllä tämä on punttisalilajit on erikseen. Tietysti tässä fyysinen peruskunto pitää olla kohdallaan, mutta ei keila ole mikään voimalaji, vaikkakin keilapallon paino on 7,2 kiloa, mutta se saatetaan tuolla rytmiikalla. Eli se on yhtä paljon kuin miesten kuula. Juu, ja moukari, että se on tarkkaan on muistaakseni 7248 grammaa. Mutta se on siis maksimipaino, mikä palossa on. Juu, sen. Ja, mutta kuinka usein nämä keilaajat heittämät sitten kevyemmällä kuin tuolla maksimipaino? No, mieskeilaajat pääsääntöisesti käyttää maksimipainosta, eli tätä 7 kilon palloa, mutta sitten naiskeilaajat, he käyttävät yleisesti jotain 450 grammaa kevyempää. Ja Lintilän neljänteen ruutuun tulee hieno kaato. Ja sitten Jouko Kuossari ja hänen neljäs ruutuunsa. Nyt tästä hidastuksesta nähdään, niin on todella tiukka ilmiö Lassella. Erittäin hyvä tasapainoinen, vähän tietty tuossa lopussa. Ja mies on taatusti tyytyväinen suoritukseen. Kyllä, jopa hymyili, että se on harvinaista Lintilällä. No tässä kohdassa, kun taistellaan Bollmeister-turnauksen voitosta, niin se on selvää, että totinen paikka se on myöskin Jouko Kuossarilla. Siellä on ikävän näköinen paikka. Mitäs tuossa nyt pitäisi tehdä? Joo, nyt tästä hidastuksestakin nyt nähdään pallon nousi vähän liiaksi tuon ykköskeilaan, että pystyyn keilat 4 ja 9. Ja tätä kutsutaan keilaslangilla niin sanotusti nousureijäksi, eli kun pallo koukkaa vähän liian paljon ennen ykköstä. Mutta on maista paikata niin, että heitetään tuon neloskeilan vasemmalle puolelle ja aika ohut osuma, ja siitä toi neloskeila kimahtaa tuonne 9. Eli tämä on mahdollista paikata. Mutta osuma oli liiaksi tuohon neloseen. Ja tästä lähtikö tuossa Kuossari vain yksinkertaisesti varmistamaan, että toinen pois? Tietysti oli niin paksun näköinen osuma kuitenkin. Mulla jäi kristallipallo kotiin, en tiedä ajatuksia, mutta kyllä mä luulen, että Kuossari tuossa varmasti yritti paikkoa, koska toi on ihan semmoinen melkein, niin kuin, ei ihan 50-50, mutta sanotaanko 3/40, niin nämä kaverit paikkailee. Mutta nyt tilanne, se että Jouko Kuossarin viides ruutu ja neljännessä ruudussa hänellä pisteitä 67 ja viides ruutu siis vuorossa. Ja tyylikäs kaato. Kyllä, tässä oli täydellinen palloreaktio Kuossarilla ja pallo osui just oikeaan kohtaan ykkös-kolmos keilojen taskuun ja tässä kohtaa ei edes kuuluisella kymppikeilalla ollut mitään mahdollista jäädä pystyyn. Ei saanut kymppiarmoa siinä kohtaa. Ei saanut. Meni montun pohjalle. Kyllä. Ja Lintilän neljäs ruutu ja kolmannen ruudun jälkeen hänellä on pisteitä 60. Neljänteen hän heitti kaadon ja nyt siis viides ruutu. Ja mikäli tämä on kaato, niin tällä hetkellä ero on 23 pistettä. Se alkaa olla aika paljon. Tässä ollaan puolessa välissä aika paljon. Kyllä, mutta taas pitää muistaa, että Kuossarilla on myöskin kaato alla, mutta kyllä aika vakuuttavan näköistä on Lintilän työskentely. Siinä lohjalainen ei epäröi, vaan tekee komean kaadon viidenteen ruutuun ja Lintilä jatkaa kuudenteen ruutuun. Se oli toinen kaato nyt sitten peräkkäin. Ja siinä, jos pystyy lukemaan huulilta, niin Lasse tokasi, että lähden nyt. Ja lähtihän sen. Kyllä. Mikäs tämä operaatio? Nyt tässä kuivataan sormia ja sitten tämä tällainen säkki, mitä sitten puristellaan tuossa. Joo, tuossa on tuon pallonpalattimen päällä, niin siinä on semmoinen puhalluslaite, mikä kuivaa kättä. Ja sitten tämä